Hyvät kansalaiset ja muutkin henkilöt, ensimmäisenä sanon, että se, että kannatan kasvojen peittämisen sallimista, ei tarkoita sitä, että kannattaisin maskipakkoja. Valitettavasti kokemukseni mukaan sallimisen kannattaminen ymmärretään usein pakollisuuden kannattamiseksi. Haluan tässä esitellä näitä maskeja. Koronakriisin alussa keväällä 2020 pelättiin aiheellisesti, että hengityssuojaimet loppuisivat terveydenhoidonkin käytöstä. Siksi valtamedia ja valtiovalta antoivat ymmärtää, että hengityssuojaimet olisivat tavallisille ihmisille hyödyttömiä. Todellisuudessa hengityssuojaimilla voi tehokkaasti estää ilmateitse tarttuvia infektioita.